Ja nyt sitten onkin tullut aika antaa vuoro toiselle, toiselle Riitalle ja Riitta Keskimäki on ollut täällä vieraanamme aikaisemminkin ja juuri puhuimme tuossa, että se oli aika lailla pari vuotta sitten Toivon torstaissa myöskin, hän oli täällä silloin puhumassa ja, ja tuota, oikeastaan niin mä en yleensä olen hirveästi tykännyt kertoa sitten toisista ihmisistä heidän puolestaan. Olen ajatellut, että hyvä, jos ihminen sitten vähän itse kertoo, jos hän haluaa. Niin Riitta, saat tuossa alussa kohta ennen kuin aloitat, niin saat ihan muutamalla sanalla, jos haluattaa vähän vaikka pitemminkin saat kertoa itsestäsi. Mutta sen tiedän, että olet siis ää, tuota, kansanrahmattoseuralla ollut kouluttajana ja avustavana työntekijänä. Ja tosiaan Helsingistä nyt sitten olet tänne tänne meille tullut, Mutta sen pitemmittä puheetta, nyt annan sinulle puheenvuoron. Ole hyvä. Joo, tämä taitaa olla oikein riittojen ilta täällä Neulaskodilla. Lämmin tervehdys minulta myös Sohva- Onneksi saattoi olla kotona. Kun mä ajattelin tämän illan aihetta, niin oli kyllä tunnettuis aarteen löytänyt, kun tuota rekkaletkan kanssa, kun tulin Helsingistä sinne valtavassa pyryssä, että löysin tämän tutun ja kodikkaan neulaskodin. Ja kiitos Aino Viitani, missä oletkin varmasti omalla kotisohvalla, että sain tällaisen haasteen tutustu syväsukeltaan näihin seitsemään jakeeseen. Ja se on aina todella mielenkiintoista saada, saada niin paneutua ja saada haaste paneutua jonkin tiettyyn kohtaan vähän paremmin tosiaan Matteus 13, ja, jossa Jeesus kertoo seitsemän vertausta taivasten valtakunnasta. Ja neljä niistä, ensimmäiset neljä, eli kylväjä, vehniä, rikkavilja, sinapinsiemen ja hapate, ne Jeesus osoitti koko tai isolle väkijoukolle, ja nämä viimeiset kolme aarehelmiä nuotta, jotka on tämän illan aihe, nehän sitten osoitti lähimmilleen niille, jotka hän oli valinnut näille 12 pojalle, hänen seuraajalleen. Ja tässä kerrotaankin jakeessa 36, että sitten Jeesus lähetti väkijoukon pois ja meni sisälle. Opetuslapset tulivat hänen luokseen ja sanoivat, selitä meille vertaus pellon rikkaviljasta. Eli nämä kolme on nyt sit kuuluu Jeesuksen lähipiirille. Mutta ennen kuin mennään näihin kolmeen vertaukseen tarkemmin, niin muutama sana tästä taivasten valtakunnasta, josta varmaan on aikaisemmin ollut puhettakin näissä illoissa. Ensinnäkin tämä sana on valtakunta. Se ehkä jää meiltä helposti huomaamatta, että tämä tarkoittaa monarkiaa. Eli kuningaskuntaa. Tämä on selvä heprean kielessä, se on selvä niin kuin kreikan kielessä ja latinassa ja myös englannissa. King ja kingdom. Meleihmaal eli kuningas ja kuningaskunta kuuluu yhteen. Ja, ja tota, tosiaan meille, jotka ollaan tasavaltalaisia, niin ehkä tämä valtakunta-teema, että se tarkoittaa nimenomaan kuningaskuntaa. Ja, ja se on hyvä muistaa, koska tämä kuningas ja kuningaskunta kuuluvat yhteen erottamattomasti. No sitten tämä taivasten valtakunta. Matteuksessa tämä taivasten valtakunta esiintyy 34 kertaa, jos nyt on oikein laskuissani. Mutta muualla Uudessa testamentissa puhutaan Jumalan valtakunnasta, mistähän se johtuu. Se johtuu siitä, että Matteus kohdisti evankeliumissa ensisijaisesti juutalaisille, jotka välttivät Jumalan nimen mainitsemista ja lausumista. Siksi Matteus käyttää kiertoilmaisua, ei Jumalan valtakunta, vaan taivasten valtakunta. Esimerkiksi yksi esimerkki tästä Jumalan nimen kiertämisestä on se, kun ylipappi kysyy Jeesukselta, viimeisessä kuulustelussa kärsimysviikolla. Oletko sinä Kristus eli Messias sen ylistetyn poika? Eli vältetään Jumalan nimen lausum tai sanomista. Ja jos te olette seuranneet juutalaisten, miten juutaiset kirjoittaa Jumala sanan suomeksi, niin ne kirjoittaa sen J-LA. He eivät kirjoita sitä nimeä kokonaan. samoin esimerkiksi englanniksi se on God, niin G viiva D. Ei tämä on hyvä tietää, että, että, tosiaan tämä tarkoittaa Jumalan valtakuntaa, mutta tosiaan Matteuksella tämä on, hän käyttää tätä kiertoilmaisua, koska kohdistaa sanomansa juutalaisille. Ja nyt tämä taivasten valtakunta, eli Jumalan valtakunta, on Jeesuksen julistuksen keskiössä. Kun Jeesus aloitti toimintaansa, hän aloitti sen näin. Aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle kääntykää ja uskokaa evankelmi. Tämä on Markus 1.15, ihan Jeesuksen ensimmäisiä sanoja, kun hän aloitti toimintansa. Ja sitten Ma Matteuksella luvussa 4. Siitä lähti Jeesus alkoi julistaa, kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Matteus 4.17. Ja niin kuin mä sanoin jo, niin Jeesus eli kuningas ja valtakunta eli kuningaskunta kuuluvat yhteen. Daavidin ajasta lähtien, eli noin tuhannen vuoden ajan, kansa on tiennyt, että luvattu messias on myös kuningas. Ja, ja hänen, hänellä on valtakunta, kuningaskunta, joka on ikuinen, jolla ei ole loppua. Ja Daavidin jälkeen, tuhannen vuoden ajan tai Daavidin jälkeen ja Daavidin aikana syntyvät psalmit ja sitten profeettakirjat. Ja kun luetaan psalmeja ja profeettia, niin se toivo, keskeinen toivo profeetoilla usein hyvin vaikeina hetkinä, esimerkiksi ei joutuminen menemään maan alle vainon takia, niin se toivo ja ilo kumpus siitä, Ajatuksesta, että Messias tulee ja hän perustaa valtakunnan ja silloin kaikki on hyvin. Ketään ei sorreta ja se ei ole demokratian hyvä muistaa, että Hitler valittiin demokraattisilla vaaleilla johtoon Saksassa. Eli se on kuningaskunta ja kuningas valvoo, että oikeus toteutuu. Ja Tämä toivo siivitti. Esimerkiksi jos luetaan Jesajaa, niin nähdään, miten se toivo on niin voimakkaasti esillä siinä Jesajan julistuksessa toivoja ja ilo, vaikka hän kärsi marttyyrikuoleman eh, tradition mukaan. Eli Messias, eli kuningas ja kuningaskunta kuuluvat yhteen, vaikka hänen kuninkuutensa toteutuu vasta kun hän palaa. Nythän Messias tarkoittaa voideltua, sama kuin kreikaksi Kristos. Ja kolmeen virkaan voideltiin, profeetaksi, papiksi ja kuninkaaksi. Ja Jeesuksessa toteutuu kaikki nämä kolme virkaa. Kun Jeesus vaelsi täällä maan päällä, hän oli profeetta. Se profeetta, joka jo Mooseksen kautta luvattiin, hän, hänessä henkilöityi Jumalan täydellinen ilmoitus. Hän oli profeetta isolla peellä. Sitten kun hän kärsi, ja nousi kuolleista ja nousi taivaaseen. Alkoi hänen ylipapin, ee, Ylipappi virkansa. Ja sitä virkaa hän suorittaa tällä hetkellä meidän puolesta, meidän esirukoilina taivaassa. Täydellinen uhri ja täydellinen ylipappi. Ja, ja keskittyy tähän ylipappeuteen ja siksi hebreaskirja puhuu, puhuu niin tästä taivaaseen astumisesta paljon. Ja sitten ilmestyskirja puhuu, keskittyy Je Jeesuksen kuninkuuteen, kun hän palaa takaisin. Mutta vaikka tämä kuninkuus näkyvällä tavalla toteutuu hänen palattuaan, niin on tärkeää, että meillä on tämä kansalaisuus. Me, meillä on tämä, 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 tämä Jumalan valtakunnan, kuningaskunnan kansalaisuus, jonne passin Jeesus lunasti. Ja siksi hän sanoi, että tehkää, eli kääntykää, taivasti valtakunta on tullut lähelle. Nyt tämä... Me ollaan oikeastaan siis kaksoiskansalaisia. Me ollaan niin suomalaisia, mutta se, se toinen kansalaisuus meillä on, meillä on sitten se Jumalan valtakunnan kansalaisuus. Tämä oli, tämä sanoma valtakunnasta oli hyvin tulenarka aihe, koska tämän valtakunnan odotus Juutaisten keskuudessa oli kuumeista ja poliittinen tilanne oli erittäin räjähdysherkkä. Ja siihen vaikutti paitsi se, että noin vajaan sadan vuoden ajan Rooma oli miehittänyt Juudea ja Galileaa, Samariaa. Myös se, että Daniel oli ennustanut hyvin tarkkaan messian ensimmäisen ilmestymisen. Tiedettiin, että nyt on se aika käsillä. Siksi se oli hyvin tulen arka ja, ja tämmöinen poliittisesti räjähdysherke tilanne. Ja nyt kun Jeesus puhuu vertauksilla, niin se on jännä, että ne vertaukset sekä kätkee että paljastaa. Ne kätkee sen valtakunnan salaisuuden niiltä, joiden asenne ei ole oikea, ja paljastaa niille, jotka todella janoavat oikealla tavalla oppia tuntemaan Jumalaa, päästä hänen lähelleen. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että... että, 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 että Jakeessa 11, että Siksi, että te olette saaneet oppia tuntemaan taivasten valtakunnan salaisuudet, mutta he eivät. Eli taivasten valtakunnan salaisuudet, ne Jeesus paljasti niille, joiden sydämen asenne oli oikea. Nyt nämä Jeesuksen valitsemat opituslapset, joille nyt nämä kolme vertausta sitten kohdistuu, niin Jeesus kasvatti heitä taivasten valtakunnan opetuslapsiksi ja kansalaisiksi. Ja oikeastaan Jeesuksen päätehtävä olikin ristinkuoleman, sovituskuoleman ohella kirjoittaa sanomansa näihin seuraajinsa. Muon on valtavasti puhutellut tämä kokteil, minkälaisen porukan Jeesus lähelleen valitsi, joiden kautta sitten tämä sanoma lähti leviämään ympäri maailmaa. Esimerkiksi Leevi, eli Matteus, jonka evankeliumin äärellä me nyt ollaan, hän oli siis miehitysvallan palveluksessa oleva henkilö, erittäin halveksittu tiettyjen ihmisten keskuudessa, varsinkin Galileassa, jossa oli paljon näitä kuumakalleja. Sitten siellä oli Simon Kananeus eli Simon Kiivailija, Selootti. Ja jos näin nyt on tämä Levi, eli tämä miehitysvallan palveluksessa oleva henkilö, tämä selotti Simon kiivalle ja Kananeus, jos ne olisi keskenään niin ilman sitä Jeesuksen koulutusta ja, ja, ja niin opetusta, niin he olisivat voineet, tai ainakin tämä Simon tappaa sen leivimatteuksen. Matteuksen. Tämä, hyvin tämmöisen, tämmöisen, mielenkiintoisen ryhmän Jeesus valitsee lähille, lähelleen. Kansallisemmin selotti. Sitten on Johannes ja Jaakob, veljekset, kalastajat, kukkosen Jylinän pojat, joka kertoi jotakin heidän luonteestaan. Hän halusi että Jumala rankasee tai kostaa Samarialle, kun Samaria torju heidän julistuksen. Ja näiden poikien kunnianhimoinen äiti yritti suhteella järjestellä poille ministerin paikkoja tulevassa e, valtakunnassa. Sitten on tämä Pietari, e, joka minulle tuo mieleen tämmöisen eteläpohjalaisen kuumakallen ja uhoajan, joka oli porukan äänitorvi, säkin suu. Mä olin kerran mä olin oppilas e, yhden firman toimitusjohtaja e, ja hänen seinällään oli englanniksi, että e, ennen kuin avaat suusi varmista, että aivosi toimivat. Mä, että jotenkin mul toi Pietari tästä mieleen tästä toteamuksesta. No, tämä joukko, tämä hyvin e, erityinen joukko, jonka Jumala e, Jeesus oli valinnut, olivat löytäneet aarteen. Ja, ja, nyt näillä vertauksilla Jeesus haluaa nyt rohkaista näitä, joilla ei ollut tämmöistä hengellistä painoarvoa hengellisen elitin keskuudessa, joita muut hengellisessä mielessä halveksivat. Ja on aika jännä, että apostolien tekojen neljännessä luvussa on tilanne, jossa tämä Pietari ja Johannes helluntain jälkeen rohkeasti julistivat eh, henkensä kaupalla evankeliumia. Ja nämä johtomiehet ihmettelivät sitä rohkeutta, joka heillä oli, kun he tiesivät heidät oppimattomiksi ja koulua käymättömiksi eh, ihmisiksi, jotka puhuvat eh, vahvaa murretta vielä. Tämä on jännä, tämä on kreikaksi agrammatoi ja idiotai agrammatoi, eli kouluja käymättömät ja idiotees. No siitä voi nyt miettiä, mitä se tarkoittaa, mutta niin kuitenkin oppimaton. Eli tämä oli se joukko, jolle Jeesus halusi paljastaa ja ilmaista, että heille on näytetty taivasten valtakunnan salaisuus ja ne aarteet. Nyt tämä Jumalan valtakunta on kuin peltoon kätketty aare ja kallisarvoinen helmi. Ja kumpaankin liittyy tämmöinen heureika kokemus löytämisen ihme. Vähän niin kuin Filippos sanoi, että me olemme löytäneet heureikamen kreikaksi. Olemme löytäneet hänet, josta Mooses laissa ja profeetat kirjoissaan ovat kirjoittaneet Jeesuksen, Joosefin pojan Nazaretista. Olemme löytäneet. Ja, ja nyt tämä kuva, mitä Jeesus käyttää, on hyvin tuttu kuva siihen maailman aikaan, tämä peltoon kätketty aarre. Nyt Juudea, Samaria ja Galilea olivat maailman sivu, ovat olleet sotanäyttämönä. Armeijat ovat sekä etelästä että pohjoisesta että idästä marssineet niiden alueiden läpi, koska se on geopoliittisesti niin strateginen alue. Ja nyt se varmin tapa turvata arvokkain omaisuus on, oli kätkeä se maahan ja odottaa parempia aikoja. Palata sitten kaivamaan, kun tietää, mihin on sen aarteen kätkenyt. Kätköjä on, tämmöisiä kätköjä on löytynyt esimerkiksi erittäin suuri kultakolikko kätkö, joka on Aleksanteri Suuren ajoilta vuonna 1876 Siidonista. Eikä tämä nyt tämä aarteen kätkeminen maahan meillekään nyt niin kovin tuntematon ole. Eräs tunnettu lainvalvoja ja poliisimies kätki mittavan määrän seteleitä maahan koki, että se on se turvallisin ja varmin hänen kokemansa turva. Nyt kun puhutaan tämän peltoon kätketyn aarteen löytämisestä ja helmen löytämisestä, niin tämä peltoon kätketty aarre se löydetään vähän niin kuin sattumalta työn ohessa. Ja tähän, tästä mulle tuli mieleen esimerkiksi samarialainen nainen. hän ei etsinyt, se vaan, hän löysi sen aarteen siellä, siellä, kaivolla. Kun taas tämä helmikauppias oli etsiä, hän etsi kallisarvoisia helmiä ja löysi sitten sen helmen. Ja tästä mulle tulee mieleen esimerkiksi Etiopian hoviherra. Hän selvästi oli etsiä, hän etsi sitä, sitä aaretta. Jonka sitten Jumala hänelle paljasti. Ja Paavali, voidaan myös sanoa, vaikka se oli hyvin dramaattinen, se hänen kääntymiskokemuksensa Damaskoksen tiellä, varmasti Kolanilla, nykyisellä Kolanilla. Hän oli parhaan teologisen koulutuksen hankkinut ja saanut. Ehkä sekin kertoo siitä, että hän halusi oppia tuntemaan Jumalaa. Ja ennen kaikkea patriarkka Jaakob, johon tuun kohta e, tarkemmin, oli tämmöinen helmen etsiä. Mä oon miettinyt usein, että miten näin sumeana aikana voi löytää totuuden, voi löytää sen aarteen ja sen Jumalan valtakunnan helmen ja aarteen. Ja e, mua tulee mieleen Jeesus, kun hän puhuu, e, kun pojat kysyy häneltä, että mikä on merkki sinun tulemisestasi ja, lopun ajoista Jeesus aloitti kaiken näiden, jotka tämän kirjasivat, muistaakseni nämä kolme, kolme evankeliumia, niin hän aloitti näin, varokaa, ettei kukaan johda teitä harhaan. Tämä oli se Jeesuksen, miten hän aloitti sen. Sitten Paavali sanoi tessanonikalaisille, älkää antako kenenkään eksyttää itseään, kun hän puhui viimeisistä ajoista. Ja hän jatko näin, että siitä että, laittomuuden ihmisestä, hänen vääryytensä pettää ne, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heidät. Siksi Jumala lähettää rajun eksytyksen, jotta he uskoisivat valheeseen ja niin saavat tuomionsa kaikki ne, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat valinneet vääryyden. Ja mä ihmettelin nuorena uskona yli 50 vuotta sitten, mä ihmettelin, miten voi olla mahdollista, että joku ei rakasta totuutta. Heillä ei ole rakkautta totuuteen, en mä enää ihmettele sitä. Me eletään niin kuin tosiaan totuuden jälkeistä aikaa. Itse asiassa vuonna 2016 Oxford, Oxfordin sanakirjakomitea valitsi vuoden 2016 sanaksi totuuden jälkeinen. Ja nyt tätä on tullut joka tuutista siitä, että tavallaan totuus on kärsinyt, kärsinyt haaksirikon. Minulla on erityisesti yksi tota, artikkeli mielessä, joka on Saska Saarikosken artikkeli, jossa hän niin kuin tavallaan päivittelee tätä nykyistä tilannetta. Ja hän sanoo näin, että yksi lukuisista asioista, jonka kymmenen vuoden tauon jälkeen huomasin, on se, että ihmisiä on helpompi huijata kuin koskaan. Ja sitten hän jatkaa näin. Ihmiset kävelevät nykyään kaikki maailman tietotaskussaan. Se ei kuitenkaan ole tehnyt heistä aiempaa fiksumpia. Ihmiset olivat e, e, täysin valmiita uskomaan, ovat täysin valmiita uskomaan esimerkiksi rusketuksen poistokoneeseen. Yksisarvishoidosta puhumattakaan. Ja hän kertoo omakohtaisen kokemuksen opiskeluaikoina niin 1980-luvulla oli tärkeää suhtautua kriittisesti kaikkeen. Ja suorastaan riemastuin, kun törmäsin Karl Marxin kirjaan Pyhä perhe. Niin kriittisen kirjan täytyi eh, olla älyllisyyden huippu, kun sitten keskustelin taidemaalari veljeni kanssa järkytyin. Hän sanoi, ettei häntä kiinnosta, mikä on totta, häntä kiinnostaa, mikä toimii. Eli me eletään tämmöistä aikaa, että tavallaan totuus on suhteellista. Se on niin kuin tavallaan niin kuin itse kukin sen näkee. Nyt Jumala sanoi, että ennen, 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 hänen valtakuntansa tulemista, ennen Jeesuksen tuloa, ihmisillä ei ole rakkautta totuuteen. Ja siksi Jumala antaa tulla väkevän eksityksen. Mutta itse myös koen niin vahvasti, että jokainen vilpitön ihminen, joka vilpittömästi etsii totuutta, vilpittömästi haluaa oppia tuntemaan Jumalan. Jumala tavalla tai toisella löytää tämän ihmisen sydämeen. Olen täysin turvallisella mielellä tästä, vaikka me eletään näin, näin haastavaa ja hankalaa aikaa. Jos ajattelen omaa itseäni, mun, oikeastaan mun aarteen löytäminen, helmen löytäminen. Mulla on oikeastaan tämä kaksi tämmöistä. Tämä on tämmöinen simpukka, joka on syltin saarelta vuodelta 1967. Ja sitten sormus, joka on Helkonen saarelta kesältä 1967. Tämä sormus ja tämä simpukka kertoo mulle paikasta, jotka oli mulle semmoisia aarteen löytämisen hetkiä. Kun mä tulin Saksalta kotiin, mä en vielä, mä Tiesin ja olin tavallaan eh, janosin Jumala. Janosin hänen sanansa, mutta en ymmärtänyt siitä yhtään mitään. Se kertoo siitä, että, että, että nämä rikkaudet ei ole meidän omin neuvoin ja konstein otettavissa. Ne on asioita, jotka kun me janotaan ja kun me halutaan oppia tuntemaan totuus, ne meille paljastetaan ja näytetään. Ja tämä tapahtui mulle syksyllä 1967, kun olin palannut Saksasta. Ja mä jotenkin, se oli vähän niin kuin raamat oli kuin peltoon kätketty aarre. Mä kuljin ja kiersin siinä, kuin kissa kuumaa puuroa. Mä luin raamattoa, mutta mä en ymmärtänyt siitä. Ne oli vain sanoja. Ne, se ei ollut avautunut mulle. Kun sitten tämmöisen epätoivisen rukouksen jälkeen tulisi meidän semmoinen... Niin ilmestyksen hetki, että oli tämä Johannes 14.27. Rauha minä annan teille, se, en minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älkää olko murheellis, älkääkä vaipuko epätoivon. Se jysähti mun olemuksen läpi ja sen jälkeen raamattu on mulle ollut, ollut suurin aarre ja mä on edelleen siitä liekeissä, vaikka mä oon tutkinut sitä yli 50 vuotta. Ja mä joskus ihan rukoilinkin. että voi Jeesus, älä ihan vielä tuukoon. Niin ihana tehdä näitä löytöjä. Aina syvemmältä ja syvemmältä avautuu niin semmoisia syväsukelluksia niin kuin tämän sanan, sanan äärellä. Nyt Jeesus sanoi oman ajansa papistolle, eli hengelliselle elitille näin. Te eksytte, te papit, sadukeukset. Ja miksi? Kun ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Kirjoitukset ja pyhä henki, Jumalan voima on se, joka pitää meidät tiellä, oikealla tiellä. Ja hyvin raju esimerkki tästä on Saksan kirkko 30-40-luvuilla. Kirjoitukset ja Jumalan voima ja miten rajusti Saksan kirkko meni harhaan harhaan ja Hitlerin lähtivät toivottamaan Hitleriä vähän niin kuin messiana tervetulleiksi. Nyt jos mä ajattelen tästä löytämisestä, niin mulle tulee mieleen Paavali. Ja jos ajattelen Paavali, että hän oli parhaan hengellisen koulutuksen saanut, ja hän oikeastaan Filippäiskirjan kolmannessa luvussa luettelee oman CV:nsä, eli oman ansioluottelonsa. Minut on tänä päivänä ympärileikattu. Olen syntyperäinen israelilainen, Benjaminin heimoa, eli kun, Saul, kuningas Saulin sukuun kuulua. Hebrealainen, hebrealaisista vanhemmista, lainnoudattajana olin fariseus. into ja kiivauteni osoitin vainomalla seurakuntaa, lakiin perustuva vanhuskauteni oli moitteeton. Aikamoinen CV-ansioluettelo, mutta sitä jatkaa. Mutta kaiken tämän, mikä oli minulle voittoa, olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Pidän todella sitä kaikkea pelkkänä tappiona, sillä Herrani Kristuksen Jeesuksen tunteminen on minulle arvokkaampaa kuin mikään muu. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken, olen heittänyt kaiken roskana pois, jotta voittaisin omakseni Kristuksen. Ja jotta kävisi ilmetä kuulun hänelle. Nyt tämä roska on todella sana Kreikassa. Se tarkoittaa roskaa, rikkaa ja lääketieteellisesti tarkoittaa sana uloste. Eli Paavali käyttää hyvin voimakasta termiä skubala, eli roska. Eli tavallaan kaikki se tietotaito, mitä hänellä oli, mitä Jumala toki käytti sen jälkeen, kun hänellä oli tapahtunut tämä heureikka kokemus, kun hän oli kohdannut sen raamatun ytimen. Totta kai ne palveli, mutta sen rinnalla, että jos hän olisi ollut tämä, tämä, kaikki, se koulutus, mikä hänellä oli ilman Jeesusta, ilman raamatun yrintä, täyttä roskaa. Et tämä minusta niin hirveän hyvin sopii niin kuin tähän, tähän tota, päivän kohtaan. Ja tässä... Tota, Jeesus, tämä ei nyt kuulu tähän, tähän tota noin meidän meidän raamatun kohtaan se on jatkoa sitten pari ja että myöhemmin Jeesus sanoo näin, että silloin hän sanoi heille, siksipä jokainen lainopettaja, oikeastaan kirjanoppinut sofer, kirjanoppinut lainopettaja, josta on tullut taivasten valtakunnan opetuslapsi, on kuin isäntä, joka runsaasta varastostaan ottaa esiin uutta ja vanhaa. Ja juuri näin teki Paavali. Hän oli valtava tieto, joka sitten kun se aarre löytyi, niin, niin mikä opettaja hänestä tuli, kun Jumalotti sen kaiken tiedon käyttöön, kun se ydin löytyi? Nyt eilen luin kahdesta ortodoksi veljestä, jotka etsivät niin kuin helmen kalastajat, kävivät pitkin intiat ja he ovat ortodoksi juutalaisia hyvin, hyvin jyrkkään suuntaan kuluneita juutalaisia. He lähtivät etsimään Intiasta ja ties mistä niin kuin helmeä. Ja sitten he löysivät Israelissa tör, tai oppivat tuntemaan Jeesuksen. Ja me olimme tullut tästä just mieleen, että nyt he, heillä on valtava jano oppia tuntemaan raamattua. Ja se valtava tieto, mikä heillä on jo, jo ennestään olemassa niin pyhistä kirjoituksista, palvelee nyt sitä, että kun he näkevät sen sieltä ytimestä, ytimestä käsin. Mä viittasin nyt tuohon Jaakobiin, patriarkka Jaakobiin, ja mä olen usein kertonut tämän esimerkin Jaakobista. Oikeastaan voisi ajatella, että Jaako, siunaus jotenkin kuuluu Jaakobin elämän alusta loppuun. Kun meille esitetään, patriarkka Jaakob, on kyse siunauksesta, joka sitten riitauttaa nämä veljet ja lähettää Jaakobin pitkälle yli 20 vuoden pakoreissulle. Ja Eli hän janosta siunausta sitä tavallaan sitä hengellistä perintöä, mikä oli isoisällä Abrahamilla ja hänen isällään Iisakilla. Sitten tulee yksi Mooses 32, kun hän paluumatkalla on sitten tavallaan totuuden edessä. Hän paini erään miehen kanssa, joka sitten paljastuu Jumalaksi. Peniel, Jumalan kasvot. Ja, ja hän antaa se paikalle paikan nimen Jumalan kasvot. Ja hän sanoo, että en päästä sinua ennen kuin siunaat minua. Ja hän saa siunauksen siinä paikassa. Sen jälkeen tavallaan Jaakob on toinen ihminen. Hän on löytänyt sen helmen, joka sitten ratka ratkaisi hänen elämänsä pitkän etsimisen. No muuttuko Jaakobin elämä paremmaksi? ei suinkaan, siis inhimillisesti katsoin. Hän lähti jatkamaan ontuen matkaa, mutta hän oli siunattu mies. Öö, kerrotaan, että hänen tyttärensä Tiina raiskattiin siikkemissä. Ja vähän etelämpänä hän menetti ennenaikaisesti elämänsä rakkauden raakkelin. Hänen esikoispoikansa makasi hänen sivuvaimonsa kanssa. Keskinäinen kateus riivasi hänen poikiaan ja lopulta hän menetti 80 vuodeksi silmäteränsä Joosefin nälänhädästä ja Egyptin muutosta puhumattakaan. Mutta ero aikaisempaan on kuitenkin siinä, että Penuelin tai Penielin jälkeen Jumala oli hänen kanssaan kaikessa, mitä elämä toi hänen eteensä. Ja kun Jaakob tarjosi Esaulle mittavaa aineellista lahjaansa, hän totesi, minulla on nyt kaikkia, Jeshli Hall, nyt minulla on kaikki. Viisi muista asioista. Hän oli saanut kaikkein tärkeimmän henkilökohtaisen suhteen isiensä Jumalaan ja sen mukana sisäisen rauhan. Tähän liittyy tarina, joka todennäköisesti on, on totta, ihan tapahtunut. Ja mä yritin sitä googlata myös ja en hirveän paljon löytänyt tähän niin kuin Googlen kautta niin kuin tota noin materiaalia, mutta kuitenkin kerrotaan näin, että edesmennyt tunnettu skotlantilainen julistaja George Duncan kertoi tämän tarinan hyvin tuntemasta rikkaasta englantaista miehestä, joka menetti ainoan poikansa toisessa maailmansodassa. Kuninkaallisissa ilmavoimissa lentäjänä toimineen pojan kone oli ammuttu alas. Ja muutaman vuoden kuluttua kuoli isäkin. Ja koska perijöitä ei ollut, mies oli määrännyt suuren omaisuutensa huutokaupattavaksi. Rahat tuli lahjoittaa hyväntekeväisyysjärjestöille. Mies omisti muun omaisuutensa ohella mittaamattoman arvokkaan taidekokoelman. Taidehuutokauppaan saapui keräilijöitä eri puolilta maailmaa. Huutokaupan aluksi telineelle nostettiin miehen pojan muotokuva, koska sekä maalauksen aihe että tekijä olivat taidekeräilijöille tuntemattomat, he pitivät teosta arvottomana. Testamentissaan mies oli kuitenkin määrännyt, että huutokauppa voisi jatkua vasta, kun hänen poikaansa, poikaansa esittävä teos on myyty. Tilanne oli kiusallinen, kukaan ei halunnut muotokuvaa. Yleisen joukossa oli kuitenkin yksi miehen pitkäaikaisista palvelijoista, joka oli tuntenut pojan hyvin. Häntä kiinnosti saada taulu muistoksi, ja koska kukaan ei esittänyt tarjousta, hän ajatteli saavansa taulun summalla, johon hänellä olisi varaa. Hän esitti tarjouksensa, kukaan ei tehnyt vastatarjousta, ja maalaus oli hänen. Yleisö oli helpottunut, nyt päästäisi vihdoin asiaan. Mutta silloin Meklari sanoi, hyvät naiset ja herrat, huutokauppa on ohi. Hän selitti hämmentyneelle yleisölle. Testamentissa säädettiin edelleen, että se, joka ostaisi pojan muotokuvan, Saisi kaiken muunkin. Jolla on poika, sillä on kaikki muukin. Ja minusta tämä kertomus hyvin osuvasti kertoo myös siitä, mitä kokivat nämä, jotka olivat löytäneet tämän taivaan valtakunnan salaisuuden. Nyt vielä siitä, muutama sana siitä viimeisestä vertauksesta eli nuotasta. Nyt nuottahan on kalastajien työkalu, väline, vetonuotta. Ilmeisesti tässä heidät Jeesus oli kutsunut ihmisten kalastajiksi. Ja nyt mä itse koin, tai tunnen tai koen sillä tavalla, että, että tässä nyt on tavallaan puhutaan ei koko ihmiskunnasta, vaan Koko ihmiskunta joutuu en, lop, jossain vaiheessa Jumalan kasvien eteen. Mutta tässä mä koen, että on nyt ne, jotka näiden ihmisten kalastien työn tuloksena ovat niin tavallaan. Tuulet sen sinne verkkoon. Ei tavallaan, jotka kulkevat, ovat Jumalan seurakunnassa, kulkevat niin Jumalan kansan nimellä. Ja tämä on aika varoittava esimerkki. Ensinnäkin se, että kun se vedettiin maihin se nuotta, niin sitten eroteltiin ne hyvät kalat ja huonot kalat. Ja huonoille käville, kaloille kävi huonosti. Ja minulle tulee tästä mieleen, mieleen, ja nyt se hieno asia tässä on se, että erottelu ei kuulu meille ihmisille. Se on vähän sama kuin se rikkaviljan suhteen aikaisemmin Matteus 13. luvussa. Eli se on Jumalan tehtävä, enkelin tehtävä, ei meidän ihmisten tehtävä erotella, mikä on hyvä kala, mikä ei hyvä kala. Se on Jumalan, Jumalan tehtävä, onneksi. Mutta Jeesus sanoi näin, että aikaisemmin Matteus 7, että hedelmistä te heidät tunnette. Ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan. Sinne pääsee se, joka tekee taivallisen isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, sinun nimessäsi, nimessäsi hän me profetoimme, sinun nimessäsi me karkotimme pahoja henkiä ja sinun nimessäsi teimme monia voimatekoja. Mutta silloin he saavat minulta vastauksen, en tunne teitä, menkää pois minun luotani vääryyden tekijät. Eli tämä on hyvin suuri varoitus. Jumala tur, tuntee tarkoin omansa. Ja tämä on nyt meillekin myös semmoinen, ensinkin varmista, että meillä on Jumalan valtakunnan passi. Ja sitten se, että, että ei meitä johdatettaisi harhaan kaiken näköisillä ihmeillä ja tunnusteoilla. Jo, ne ei välttämättä ole todiste siitä, että, että ihminen on Jumalan asialla. Mulle tulee, mä lopetan psalmi 50. Tästä, tästä voi pitää ihan omaa raamatutunnin. Tämä on minulle erittäin tärkeä psalmi. Tässä kerrotaan, miten Jumala to, suuressa majesteettisuudessaan tulee e, ilmestyy Sionista. Ja sitten tässä kerrotaan, että hän kutsuu kansansa tilille. Ja nimenomaan ne jotka kulkevat Jumalan kansan nimellä. Tässä on kolme ryhmää. En meni kahteen ryhmään, mutta otan sen kolmannen. Se kolmas ryhmä on psalmi 50 ja sieltä jakeesta 16 eteenpäin. Siinä muuten on sama sana kuin tuossa laittomuuden tekijät kohdassa, eli rashaa hebreaksi, jos nyt löydään täältä oikean paperin jo täällä. Eli jumalattomalle Jumala sanoo, miten sinä voit kertoa käskyistäni, kuinka uskallat puhua minun liitostani. Tässä on nyt siis on kyse porukka, jotka kulkee Jumalan kanssa nimellä. Kutsun kansani tilille. Ja, ja tässä on se, että kuinka Hebrean alkutekstin mukaan sanotaan, että kuinka uskallat ottaa minun liittoni huulillesi. Se ei ole sydämessä, mutta huulillesi. Ja kuinka uskallat puhua minun käskyistäni. Ja sitten kuvataan, millainen tämä, tämä porukka on. Eli sinä, joka vihaat ojennusta ja olet heittänyt sanani selkäsi taakse. Ja tämä on, tämä on todella vakava. Mä Tosi, tosi murhelen tällä hetkellä, kun tuntuu, että, että niin kuin minun liittoni, siihen kuuluu sovitus. Ennen kaikkea Jeesus ja sovitus siellä ytimessä. Ja nyt on puhuttu siitä, miten, miten sovitus on tämmöistä vampyyriteologiaa, jossa nyt keksittäisiin, se olisi K18, kielet tuolle 18-vuotiaalta, että sovitus on tämmöinen keskiaikainen keksintö. Mä itkin, kun mä luin tätä. Ja sitten tosiaan toinen asia, mikä liittyy minun liittooni, on Abrahamin liitto, johon liittyy myös tämä kansa ja maa, jotka on Jumalan valittu kansa, valittu maa loppuun saakka. Antisemitismi on riivannut ihmiskuntaa siitä lähtien, kun Jumala Abrahamissa valitsi sen tietyn kansan. Ja valitettavasti myös kristinen, kristinen kirkko on ollut tässä, tässä niin kuin voimakkaasti mukana tässä antisemitismissä, antijuutalaisuudessa. Eli kuinka uskaltaa minun liittoni huulillesi, sinä joka vihaat ojennusta ja olet heittänyt sanani selkäsi taakse. On, va on tietenkin murheista, jos Jari Tervo heittää raamatun halveksien lattialle. Mutta vielä vakavampaa on se, jos Jumalan seurakunnassa tapahtuu selän kääntäminen Jumalan sanalle. Ja on ollut näitä, mitä mäkin on kuullut, että puhutaan, että mehän uskotaan Jumalaan. Emme mikään raamattuun usko. Mitä raamattu ollaan? Me uskotaan Jumalaan. Pyhä henki ei paljasta mitään eikä ohjaa mitään, mitä ei ole raamatussa kirjoitettu. Pyhä henki raamattu kulkevat käsi kädessä. Ja tässä on otettu kolme esimerkkiä. On otettu kuudes käsky, seitsemäs käsky ja kahdeksas käsky esimerkkinä, joissa on niin kuin, rikottu. Jos ensimmäisestä laintaulusta livetään, eli siitä, että kuka Jumala on, niin hyvin pian se alkaa säteillä myös toiseen laintauluun, eli ihmissuhteisiin. Meidän tarvitsee katsoa kun vanhan neuvostoliittoon ja katsoa, mikä hedelmä oli 70 vuoden ateismikokeilusta. Ja Jumala on sanoi, että näitä sinä olet tehnyt ja olen ollut hiljaa. Ee, mutta tulee tilanne, jolloin Jumalan hiljaisuus päättyy. Sinä luulet, että minä olen sinun kaltaisesi. Ja sitten tämä vetoomus. Eee, vetoomus, että tee parannus. Ja Jeremia 13, siellä on tämä, tämä niin itkeen Jeremia sanoi. Mä en onko se nyt Jumalan itku vai Jeremiä, itku, varmaan molempien. Jos ette ota vastaan tätä varoitusta, minä itken teidän ylpeyttäne salassa minä itken ja valitan, kyyneleeni valuvat virtanan, kun Herran kanssa viedään vankeuteen. Jumala vetoa niille, jotka kulkevat hänen kansansa nimellä, että, että he e, tota, e, nöyrtyisivät hänen eteensä mä haluan lopettaa yhteen sitaattiin Osmo Tiililät, joka on vuodelta 1953. Tämä on mua voimakkaasti puhutellut jo kauan sitten, ja tämä on hyvin ajankohtainen tällä hetkellä. Hän sanoo näin, siis 1953. Me olemme kiireisen sukupolven lapsia, joilla ei ole hiljaisuutta. Tieto Jumalan sanasta saadaan milloin mistäkin tilapäisluonteisesta lähteestä, kun se pitäisi saada raamatun itsensä lukemisesta, raamatun opiskelusta, todella vakavasta, hiljaisuutta ja tarmoa vaativasta opiskelusta. Kun raamattua itseään ei tunneta, kun ei sisältäpäin ymmärretä sen puhetta, eikä omisteta raamatun itsensä kasvattamaa hengellistä arvostelukykyä, on tuloksena, että ajaudutaan milloin minkin viimeisen huudon mukaan. Ja kuunnellaan milloin mitäkin ennustusta ja lahkulaisopetusta sisäisessä epävarmuudessa ja pelossa. Me tarvitaan vahvat juuret tänä päivänä, erityisesti tänä päivänä. Mun rukous on lyhyt. Psalmi 119 ja 18. Siinä sanotaan, koko psalmi puhuu Jumalan sanan arvosta ja siinä rukoillaan että sana avautuisi. Mutta erityistä jäi 18 on mulle todella rakas. Siinä sanotaan, jos nyt meidän alkuteksti mukaan, eli poista peite silmiltäni, että voisin katsella sinun opetuksesi ihmeitä. Nyt tämä katsella on hebraaksi, ei ole mikään vilkasu, vaan se liittyy tähän os Osun Tiililän kohtaan, eli se on vehabita, eli katsoa napittaa, niin kuin voit sanoa suomeksi. Eli se on niin kuin todella niin kuin katsoa toivoen, uskoen, ikävöiden, janoten. Sama verpi on myös siinä, jotka katsoivat siihen pronssikärmeeseen, jotka olivat saaneet kuolettavan pureman. He katsoivat ja paranivat. Ja sama verpi on myös tämä Sakaria 12.10, he katsovat minun, jonka he ovat lävistäneet, katsoa toivoen, ikävöiden, kaivaten uskoen. Herra, pois, Herra poista peite minun silmiltäni, että voin katsella sinun opetuksesi ihmeitä. Amen.